Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa. And warmly welcome again back to our meditation, triangle work meditation. Sydämellisesti tervetuloa taas takaisin tähän kolmiotyöskentelymietiskelyyn. So we start right away the meditation. Aloitamme saman tien tuon mietiskelyn. And let us breathe white light few times in our own rhythm. Ensin hengitämme muutaman kerran valkoista valoa omassa rytmissä. And then let us sound inaudibly Om through our three lower bodies. Ja sanokaamme sitten Om äänettömästi 3 alemman kehomme kautta. Building triangle of light. This following is what DK is asking us to do every morning. Ja seuraava on mitä mestari DK pyytää meidät tekemään joka aamu. I would ask you for a few minutes each morning prior to doing the group meditation. Pyytäisin ennen jokaista ryhmän mietiskelyä sinua tekemään muutaman minuutin ajan. To rest quietly back in your chair or bed and close your eyes. Link up with your soul and with me, your friend. Nojaamaan hiljaa taaksepäin ja taikka lepäämään sängyllä, sulkien silmät, virittäytyen ylös sieluun ja mestari DK on ystäväsi. You will thus create a triangle of light between your soul, your head center and with Master DK. Luot täten valon kolmion sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness through the power of the creative imagination. Ylläpidä tätä kolmiota vakaasti tietoisuudessasi luovan mielikuvituksesi voimalla. Then see it as a solid triangle of light and not just as an outline. Näe se nyt sitten täysinäisenä valon kolmiona, ei pelkästään ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle, where Master DK works and where dwells and works your soul, jossa mestari DK työskentelee ja jossa sielusi asuu ja tekee työtään. The lower point or apex touching the top of your head. Nyt alempi piste, eli kolmion kärki, koskettaa päälakeasi. Now see pouring down via the triangle a stream of light. Näin nyt kolmion kautta laskeutuva valon virtaus.
golden in color and not white, more light orange than white. Väriltään kultaisena, ei valkoisena, enemmän vaalean oranssisena kuin valkoisena. See your whole body flooding in that light. Näe sen täyttämään koko kehosi. Now when you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light. Kun olet nyt visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa. Bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kylve siinä, kuten kylpisit merenvesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK and you can safely leave it to him. Loppuosa toimesta on mestari DK:n käsissä ja voi turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää vapaana lihan kahleista. The blessings of your co-disciples are upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Contact. Now after we have reached a poised stage, kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head. Ylläpidämme tietoisuutemme vakaasti mielessämme,
emmekä vain päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteesi. Se on tuo, joka leijailee neljän yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Mantra of the will. In the center of the will of God I stand. Naught shall deflect my will from His. Jumalan tahdon keskuksessa minä seison, mikään ei minua Isäni tahdosta erota. I implement that will by love. I turn towards the field of service. Minä istutan tuon tahdon rakkaudella. Kohti palvelun kenttää minä käännyn. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men. Minä jumalallinen kolmio toteutan tuon tahdon neljän sisällä, kanssaihmisiäni palvellen. Contacting the triangle members. Focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. Start with premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Be aware how triangles every time become ethically more living when you contact with your triangle members. Ole tietoinen, kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmiojäseniisi. From race and initiation, the creation of triangles of energy within the etheric body of the planet, which are deliberately qualified by goodwill. Energiakolmioiden luominen maapallon eteeriseen kehoon, joka tarkoituksenmukaisesti on laadullistettu hyvällä tahdolla. Let us call upon our triangle group members by name with love. Kutsukaamme rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniämme. Let us keep 3 minutes silence. Ja ylläpitäkäämme 3 minuutin hiljaisuus.
love and goodwill. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi nyt rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmiottisi jäsenten välillä. Emanating from one of the Buddhas of activity, the one who works through love, intelligently applied in humanity. Virraten yhden aktiivisuuden Buddhan, hänen joka työskentelee rakkauden älykkäästi soveltaen kautta. Feel the second ray energy and how it changes the square-like etheric field. Tunne tämä toisen säteen energia ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. Spiritual light. Visualize now the flow of a spiritual light passing between the members of your triangle or triangles, descending from one of the Buddhas of activity. Visualisoi henkisen valon virta kolmiosi tai kolmiottisi jäsenten välillä, joka virtaa yhden aktiivisuuden Buddhan kautta. Recognize this light of illumination and realize when the eye is opened, all is illumined. Huomioi tämä valaistumisen valo ja oivalla, kun silmä on avautunut, kaikki on valaistunut. See how it brings light into the square-like etheric field. Näe kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. The forming of triangles of light and of goodwill concerns the reservoir of energy upon the inner and etheric side of life. Valon ja hyvän tahdon kolmioiden muodostaminen käsittää elämän energiavarantoa sisä- ja eeteripuolella, which will automatically and with full circulatory effect enable the exoteric work of the men and women of goodwill to make progress, mikä tulee automaattisesti ja täyden kiertovaikutuksen avulla mahdollistamaan hyvän tahdon miesten ja naisten eksoteerisen työn edistymisen. Global Network. Link your triangle or triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. And realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Know that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Tiedä, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetallamme
Aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkoston suojelutarkoituksessa. Attempt to recognize this living connection with your triangles, with a network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyrit tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan välillä. The triangles of light and of goodwill are essentially invocative. Valon ja hyvän tahdon kolmiot ovat olemukseltaan invokatiivisia. They constitute the ABC of the coming science of invocation. Ne muodostavat tulevan invokaation tieteen ABCn. Their strength is dependent upon the depth of feeling in one case. Niiden voima riippuu toisaalta tunteen syvyydestä yhdessä tapauksessa and the strength of the will of in the other, with which they are created, ja toisaalta tahdon voimasta toisessa, mistä ne ovat luotu. This work must go on, says Tibetan. Tämän työn täytyy edistyä, sanoo mestari DK. Great invocation. Let your spiritual invocation to be heard on high, and sound the great invocation. Anna nyt henkisen kutsusi kuulua korkeuksissa ja lausu suuri invokaatio.
Manifestation. See the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe nyt kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämä todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing vital reality. Näe se kasvavana vitaalisena tosiasiana. Of such life and potency that it can break through and break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet, and by the very force of its interior life eventually externalize itself, ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoisella tasolla. We visualize at least 100,000 living triangles. Visualisoimme ainakin 100,000 elävää kolmiota. Functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangles. Toimien maaplaneetan nelimäisessä eterisessä kehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyri näkemään maaplaneetta pyhänä ja ihmiskunta vapautettuna. And let us now sound 3 times Om. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3, thus sustaining the circulation of love and light flowing through our triangles, näin ylläpitäen rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. Thank you for your participation and for your presence. Kiitämme läsnäolostanne ja osallistumisestanne. And now we have a little bit changing our program. Olemme vähän muuntaneet meidän ohjelmamme, so we will have also now in the mornings webinars.
and then or in the evening, depending what week it is in Ask. So this week is the evening week, so we have the Ask reappearance meditation tomorrow at 5 p.m. GMT, but 5 a.m. GMT there is a webinar. Michael, what webinar is that? I think it's the identify as being webinar, and everybody has been sent the link because it's going to be on Zoom. So if you are a member of that group, it's Zoom, and otherwise write me, infinitize8@gmail.com, or write Michael Stacy, and he will, I think it's lightbearer137@gmail.com. And if you don't have the link, we'll get it to you. Eli huomenna siis 8 Suomen aikaan on Zoom-lähetys, jossa on tuo identifioiminen olentoon filosofinen lähetys, jonka Michael vetää, ja sitten taas illalla kello 8 on Kristuksen jälleen tuleminen valmistava mietiskely. So we welcome to see you all in those programs tomorrow. So now, good evening from Finland. Ja toivomme näkevämme teidät näissä tulevissa lähetyksissä. No, mutta nyt näkemisiin, kuulemisiin täältä etelästä. Namaste.